I don't need your feet. Keulo tänne päin. Voi kyllä vaihtaa vielä. Joo. Niinku tässä on. Joo joo, siinä se on vaan sahaa suoraan. Peruutan vaan sitten. Oikeesti tästä katson, tää näyttää siis ruostossa tuo kylki. Onko liian tiukka? Ihan vitu jyrkkä. Totta! Pystyisköhän, pääsisikö tässä tonne? Mikä tuolla savu? Onko se rööki? Me ei lasketa savua. Joo, mutta niin onkin stökis. Mä veikkaan, että mä en oo ensimmäinen, kun on tällä kertaa. Aina onko tästä mä en veni? Pörkpäätsi vai sinä? No, onks tää kumpikin? Mä en reottu siitä päin. Mä oon ketä, että pysyks mä olet tässä. Oi oi. Ihan ekstriim. Voisko siinä mitään järkeä, että tavallaan niinku... Vois sekin olla. Se ei vaan sitä hirveesti näe, että se on GTR. Se vaan näkyy Jovi Oltin auto.